Pitää nyt vähän mehutella. Mikä kun Vaasasta siinä? Siinä on joku ihan vitun paskakin. Mä annan Interi täysin. Sinne etsit muuten meni. Hieman jäädyttely. Veden ruiskuttamisesta moottori huolimatta pakolämmöt tuntuu vähän nousevan kaverilla. Mut nousee kyllä konttorissakin lämpö. Voin kertoa, että toi 4-tuumainen hormi, se hohkaa sen verran lämmintä, että siinä sulla on köyhemmänkin tennarit lattiaan kiinni. Erittäin matalilla kierroksilla S38. Ja sit alkaa kuunnelta.